kulttuuria kaupungista, lähti Oulu etsimään, tavoitellen titteliä, kunniata kurkotellen. Etsi sieltä, etsi tuolta, etsi luota Otto Karhin, kaiveli orit karista, kiikelistä pengoskeli. Oulussa on hyvä, täällä taide tarttuu. Mitä tulee mieleen Oulusta? Meren laakea selkä, laivat taivaan ja veden rajalla, koitelin korskeat virrat, Sanginjoen hämyiset metsät täynnä elämää ja herävän aamutorin raukeus heinäkuussa. Sinfonian viritetyt jouset ja Paskiksen punkkeikat. Jaahas, vielä vartti, suojateen yli ja sisälle lämmittelemään valveelle. Joku soittaa flyygeliä ja antaa raamit sarjakuville, valokuville, olemiselle. Ja mikä siinä on ollessa maailman parhaalla pussipysäkillä? Kun haluan nopeasti Ouluun, en mene pussipysäkille, vaan avaan Joni Skiftesviikin kirjan. Ja siellä se on, Oulu, lauseiden maisemassa, kauniilla kerällä, pienten satamakylien elämänlankojen päässä. Oulu-ilme on se, kun pyöräilee vastatuuleen Oulussa. Sen voi nähdä Merikosken silloilla ja Limingan tullin pitkällä suoralla. Vesi valuu silmistä. Sama vesi kuljettaa vuosia, pilkki jää, veneessä hartaan selällä, kohti viimeisiä jääplänttejä. Tänään Oulu on värjätty laskevan auringon kultasäteillä. Valolla, joka juoksee ajan halki, yllään ampran hohde kivikautisesta meripihkanapista. Napista, joka kulkeutui jonkun jo unohdetun ihmisen mukana tänne, Euroopan reunalle. Jos nyt palaisin Ouluun, menisin suoraan kirjastoon. Siellä tuoksuvat lapsuuden kirjastot Ynniltä Karjasillalle. Sen valosaleissa kukkuu Samuli Pakkalan käkikellon muisto. Oulussa olen onnistunut, usein, yli odotusten, olemaan hiljaa tai äänessä, oikeassa ja väärässä, löytämään ystäviä, puolison, oikean pysäkin ja kotiin, sinne missä on hyvä. Toivotan kaikille oululaisille rauhallista joulunaikaa ja hyvää uutta vuotta.